On tapana aina, kun tavataan joku, että sitä tulee kysyttyä, mistä tulet tai minne menet. Niin on kysytty minultakin. Niin pienenä köyhänä, aivan alasti tänne maailmaan putkahdin. Näpä nuorassa roikuin mä vain. Minun kapaloon käärittiin, pahvisen laatikkoon laitettiin, hetekan päälle. Äiti kaikelta kiireeltä nestettä rinnasta antoi. Isä Savotalta jauho jässäkään toi, josta jokainen osansa sai. Sain aapisen käteen, luin kannesta kanten mä sen. Niin mä varroin ja kipusin ullakolle. Hain kapsakin sieltä, sen pakkasin. Ja olen matkalla sillä. Ja niinpä siellä matkalla tapahtuu aina rakastumisia. Ja niinpä eräs kehoitti. Raapaise tasa-arvosta puhuvan miehen pintaa ja mene sen kanssa naimisiin. Ja minä raapaisin ja niin kävi ennustus toteen. Sisällä istui ikivanha taata, joka jyrisi. Ja ilmoitti, missä kaappi seisoo. Ja seisoi itse sen sisällä. Se oli sen panssari varmuuden vuoksi. Ja pää oli valettu kipsiin. Ja nostettu kaapin päälle. Ja sieltä kuuluivat ne vuosisataiset puheet. Pää, se määki. Mä olen pää ja pää olen mä. Niin mä opin runouden alkeet. Ja vielä sillä oli parta valtansa merkiksi, ettei kukaan erehtyisi sen sukupuolesta. Niin alkoi minun runokausi.